Nemo Equipment on vuonna 2002 perustettu ulkoiluvarustemerkki. Heidän tuotefilosofiansa on, että kaikkien tuotteiden tulisi sisältää innovaatioita, joita muilla saman tuoteryhmän valmistajilla ei ole. Nemo panostaa myös paljon kestävään kehitykseen. Heiltä löytyy muun muassa Endless Promise-mallisto, joka on valmistettu kokonaan kierrätetyistä materiaaleista. Nemon Koda-makuupussi Fill Power 800, Comfort-lämpötila 2 astetta, limitti -4 astetta, pelkkä pussi painaa 700 grammaa, täytteen paino 323 grammaa, kompressioon pakattuna tilavuus on 3,1 litraa, ulko- ja sisäpinta ovat molemmat 100% kierrätettyä polyesteriä, ulkopuoli on ripstop ja sisäpuoli on taffetta ja molemmista löytyy DVR eli kosteutta hylkivä käsittely. Panostamalla paljon innovaatioihin ja turvallisuuteen, Nemo Equipment tarjoaa paremman kokemuksen, oli seikkailusi mikä tahansa.